Nyt olis. Aatto tulee äkkiä katsomaan. Tämä on sinulle. Täällä on kaksi elokuvaa vain sinulle, baby. Ui, vittu Pekko! Vittu mikä persereik. Vittu Pekko! Mä oon ihan innoissani. Tuu vähän lähemmäs, saat pois ruudusta. Pekko, aikamiespojan poikamies aika. Ja Pekko ja massamurhaaja. No niin, ole hyvä. Kiitos. Montako Pekko-elokuvaa sä olet katsonut elämässä aikana? Mä en ole ikinä katsonut yhtäkään Pekko-elokuvaa. Ja saattaa kyllä olla, että mä en ehkä aloitakaan. Enkä katso. Joo, silloin hassu lätsä tässä. Hassuja Pekkoja. Kaikki on varmasti hassua näissä. Katsotaan vähän tarkemmin. Satu Silvo, se on hyvän näköinen tuossa takakannassa. Jos se levittäisi römpsäänsä tuossa, niin mä voisin katsoa sitä. Mitäs, ainoa siinä. Mitäs veikkaa, onko Satu Silvo revat levällään tässä elokuvassa? The chances are slim to none. And slim left it out. Vai miten se meni? Joo, otetaan tästä nyt kaikille hienoille jäsenille vähän. Mitä tää oli? Kamia. Kamia, kyllä. Unikamia. Uni tulee, kun vetää kamia. Onkohan Satua ikinä, Satulle kukaan sanonut ikinä, että hei, Satu, Silva. Tiedätkö sä, niin kuin, jos sillä on partaveitsi, niin kuin jonkun mummon kurkulla. Satu, Silva. Charlie Sheen ja Chris Tucker elokuvalla Rahalla saa. Tämä on kauppiaskasetti, siksi mulla olikin se tuo laatikossa sitten. Tässä näyttelee Paul Sorvino ja sitten Heather Locklear ja musiikit on tehnyt Lalo Schifrin ja ohjauksesta vastaa Mr. Rushover Brett Ratner. Mä en muista, onko mä ikinä nähnyt, että onko sä Aatto nähnyt tätä filmiä? Rahalla saa Money Talks. Onko sä nähnyt tämän? En ikinä kuullutkaan. Missä on tää? Toi Charlie Sheen ja Chris Rock. Oikeesti ikinä kuullutkaan. Joo. Mä tässä tykkäsin niitä Rush-Hourista. Kai se eka oli ihan hyvä. Tämä Ratner on tehnyt ihan hyvä. Hei, tää on written by Joel Cohen and Alex Sokol. Ai joo, okei. Vanska sanoo siellä, että oikein hyvä pätkä. Ja Paskahanska sanoo, että aika köpönen leffa toi Rahalla saa. No, en osaa sanoa sitten. Hei, nyt mun täytyy sanoa, mulla oli vähän myöhäinen sytytys. Tää on Joel Cohen Hoola, eli sillä ei ole mitään tekemistä Cohenin veljesten kanssa. No niin, ja niin kuin vähän on soutoa, jos se olisi yksin ollut kirjoittamassa. Se on soutoa kyllä, leffaa. Niin. Oi. No, mä en tiedä Rahalla saa, mutta hei, ehkä mä palaan joskus hyllyyn vai pyllyyn jaksossa tässä, että niin kuin, pysyykö se hyllyssä vai meneekö se suoraan pyllyyn. Kolmannen asteen anaaliyhteys. Elikkä avaruuteen yhteys on tässä. Viime vuosisadalla, kun ihmiset vielä uneksivat lentämisestä, sai teksasilainen Auroran pikkukaupunki yhteyden kokonaiseen toiseen maailmaan. Kaupungin laidalla asuva yksinäinen leski tapasi ensimmäisen avaruusolennot ja ilmoitti siitä Oitis Sheriffille. Sue-niminen pikkutyttö näki taivaalla avaruusaluksen ja löysi oudon kiven. Alain, koulunopettaja ja lehtimies huomaa tilaisuudelta tulleen ja ottaa yhteyttä kuvernööriin. Charlie, kaupungin juoppo, ottaa asian paljon rauhallisempi ja jatkaa pontikan tarjoilua ystävilleen. Silloin kun he kokoontuvat kaupungin pääkadulle, he näkevät avaruusaluksen laskeutuvan. No niin, science fiction filmi vuodelta 1985 ja Junomedia julkaisema tuttu New World Pictures. Tämmönen sinikantinen Junomedia on kyseessä. Tää oli itse asiassa mun Wanted-listalla, koska hei, come on, mulla pitää olla filmi, jonka nimi on Avaruuteen yhteys. Ja miksi on Avaruuteen yhteys? Miksi se olisi niin kuin parempi, jos olisi yhteys avaruuteen? Niin kuin, kuulostaisiko se sun mielestä, Aatto, vähän paremmalta niin kuin yhteys avaruuteen? Jee! Miksi on avaruuteen yhteys, vittu? Haluaisin vaan, jos siellä on joku Junomedian tyyppi siellä katsomossa, niin mä pitäisin sitä erittäin hämmästyttävänä, jos olisi. Niin, mutta voisi kyllä sanoa, että miksi avaruuteen yhteys, eikä miksei niin kuin yhteys avaruuteen, joo. Mutta en ole kattonut tätä, mutta niin kuin mä oon sucker tämmöisiin science fiction hömpötyksiin kyllä. Ja tää vaikuttaa just semmoiselta kyllä niin kuin. Kato tästä, hieno kansi, eikö se ole? Nyt on paha.
Kalteri Nuket, naaras papillon, jonka karmiva realismi iskee katsojaan kuin sokki. Kovin, rohkein, kaikista vankilakuvauksista. Kidotetut, ärsytytyt, miehen nälkäiset naiset, 3 pistettä, valmiina kaikkeen tyydytäkseen vapauden halunsa ja kiehuvan himonsa. Kuulostaako hyvältä? Kuulostaako? Kyllä tämä kuulostaa erittäin hyvältä. Kalteri Nuket, värielokuva. Tää mulla olikin jo, mutta nyt mulla on 2 tämmöistä. Haluatko tästä filmiä? Se on aika hyvin, jos tarvii sanoa, niin kuin, että värielokuva. Joo, tämä pitää erikseen sanoa. Värielokuva. Tässä lukee tuossa. Värielokuva. Ihan vitu hieno. Siis mä voisin ottaa tän ihan taideteoksena. Saat siitä, ole hyvä. Kiitos. Näin niin kuin muistona. Naras papillon. Papillon. Tästä meillä on... Viime päivinä käyty kovaa keskustelua tämmöistä elokuvasta kuin The Pit ja he kaikki kuolivat. Kuuleman mukaan laatu filmi kerholaisten mielestä tämä on kuulemma kovin tylsä elokuva. Mä en oo kyllä nähnyt ikinä tätä elokuvaa, mutta tää on, tai ainakaan muista, tää on Magnum Videon elokuva ja tää löytyy multa kyllä hyllystä jo. Nyt on toinen kappale, koska todellakin pitää olla niinku todellakin... Kaksi kappaletta tämmöistä laatufilmiä. Janne Knutila, kiitos sinulle, euro 50. Tämä on omistettu sinulle tämä. Tai jos et sä halua tätä omistusta, niin joku muu se voi olla sitten. Niin kuin, oi, oi, tämä on kyllä. Mutta joo, siis mä oikeastaan voisin lukea pätkän tätä takakantta tästä vaan. Jamie, todella mukava, tavallinen pikkupoika, normaalinen leikkeinen ja kujeinen, kainalossa pikkuinen ja hellyttävä karhun alle. Miksi kaikki ovat niin peloissa? Miksi kaikki, jotka hän tunsi, kuolivat? Ei yhtään huono takakansiteksti, joo. Mutta The Pit ja he kaikki kuolivat, niin en ole nähnyt kyllä, mutta tämmöinen löytyi tuolta. Jos joku tarvii tämmöistä, vaikka Jopelson striimi, niin mä voin lähettää postissa tämmöinen. Aika runollinen. Tuli mieleen niin kuin joku Agatha Christin kirja, sillä oli joku saman tapainen nimi. Tää on tuplakappale taas. Mä en ole ikinä nähnyt tätä elokuvaa. Tää on ollut mulla varmaan 5 vuotta. Night Visitors, Yöt vieraat, Showtimein julkaisu, valmistusvuosi 88. Ei tässä mitään kauhean erikoista näytä päällisin puolen olevan. Ohjaaja joku David Fulk, mä en tiedä kuka se on. Tää on... Fulk that David. Fulk that David. Tässä näyttelee David Schroeder, kuka se on, mä en tiedä kuka se on. Tässä ei näytä olevan mitään tuttua. No, mutta ei. Showtimein julkaisu. Täällä on. Täällä. Ja siitä. Samvan tarjosi 2 euroa. Otetaan sitten viskiä oikein. Antti Kökölle ja Samvan. Tuu nyt tänne ottaa viskiä. Tullaan nyt ottaa viskiä. Tää on kyllä tosi... Mutta ei saa koko ajan nyt tarjota, kun me tullaan ehkä... Aatto tulee tosi känneen. To the dead! To the fucking dead! Michael Wissi näyttelee tässä, ja John Barrett. Tää on Canon Groupin, ymmärtääkseni Golan Globus, ihan viimeisiä tuotantoja, 94 vuodelta. Tässä on vielä ihan Canon logo, hei Team Splattenstein, tää oli leikattu kyllä, mutta niinku sä oot varmasti nähnyt tämän filmin. Mä en oo nähnyt tätä elokuvaa koskaan muistaakseni, mutta sen verran hassu tarina tässä on, että mä muistan, mun veljellä Jussilla oli tää jostain R-kioskilta ostettu versio, ja se katteli tätä monta kertaa, ja mä oon nähnyt ehkä sieltä täältä, mutta niinku, mä en oo nähnyt tätä varmaan ikinä kokonaan, koska mä... Joo, To the Death on tässä. Ja tän on ohjannut Daryl James Road ja Canon Pictures tuotantoon, mutta joo, leikattu. Ja harmikseni tämä ei ollut kauppiaskasetti ja mä pahoin pelkään, että mä oon varmaan heittänyt kauppiaskasettina tämän roskiin, koska ymmärtääkseni se on leikkaamaton versio. Koska silloinhan meitä löytyi niin vitusti niitä kauppiaskasetteja, niissä osissa ei ollut kansia ja näin. Toivottavasti olen väärässä, mutta se on paljon mahdollista. Toivotaan näin. En voi mitenkään olla varma. Mutta joo, varmaan näitähän tehtailtiin 80-luvun lopussa ja 90-luvun alussa näitä tehtailtiin vaikka oikein liukuhihnalta, mutta niin tätä, en ole tätä nimellistä kelaa juuri siis en ole nähnyt. Mä en tiedä, miksi täällä oli Best of the Best, mutta kerropas sieltä Lumuart, sä kattelit just Best of the Best. Ui vittu, toi oli hyvä! Best of the best. Best of the best, elikkä vitsauksen vitsaus. Uusi Bondi, sen mä unohdin kokonaan. Uusi Bondi, ilman muuta mennään heti kattoon ja sitten tehdään heti hikiseen leffanörttiin live-lähetys sitten, kyllä. Mutta tässä on klassikko kamaa.
Tämä oli varmaan muuten sen takia, koska mulla oli tää, ne oli nipussa sen Best of the Best 2 kanssa, mikä oli se, se kauppiaskasetti, ja mä olin ihan innoissa, että onkohan tää leikkaa, mutta no vittu, ei ollut. Heti kun tossu nousee, niin kyllä kuva katkee. Hiukan karrikoiden esitetty esimerkki, mutta niin kuin jotain tämmöistä se about on. Mutta joo, Best of the Best, siinä näyttelee Eric Roberts ja James Earl Jones, ja aika muuten... Aika monen näyttelijäkaartin, siis James Earl Jones, siis mä en ole nähnyt tota niinku joskus peruskouluiän jälkeen, haluaisin nähdä kyllä. Kyllä mä en mäkään nyt ihan hiljattain, siis sanotaan en tällä vuosikymmenellä, siis sanotaan en 10 vuoteen ainakaan ole nähnyt kyllä tätä. Joo, siis kyllähän Eric Roberts on Julia Robertsin veli, kyllä. Ja homo. Siis ei, tätä ei ole leikattu, tätä ensimmäistä, mutta siis se kakkosta oli. Mä ehkä selitin sen vähän sekavasti tuossa aikaisemmin. Siis mä selitin sen, siis mä siitä kakkosesta puhuin. Siis mä otin sen niinku erikseen siihen tota toiseen säkkiin. Joo. Joo, mutta joo, Best of the Best, hieno filmi. Klassikko kama. Pitäis kyllä katsoa tää uudestaan kyllä ilman muuta, ja sitten myös Best of the Best 2 siihen perään. Ja Metsi siellä Luumuartti katseli myös Best of the Best 3 ja osa 4 perään. Että ne kuulemma ei enää ollut ihan niin klassikko tavaraa, jos voit uskoa. Kaivaa täältä tämmösen. Hieno kansi. Hurrikaani. Eli hurri, ruottalainen ja sen nimi on Kaani. You almost made it. Mulla oli kultaa tässä vitsissä, mutta ehkä mä niinku... Mä niinku herpainuin just viimeisellä hetkellä. Mä en pystynyt deliveraan tätä niinku punchlinea niin sillä tota pietillä, mitä se olisi ehkä vaatinut kyllä. Mitä vit uusi Ghostbusters 10.7.2020? Niin se on se, missä näyttelee toi Stranger Things. Joo. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että mä en kyllä kauheasti odota sitä. Niinku ihan suoraan sanottuna en. Joo. Patka Jape, vain yksi sääntö. Sääntöjä ei ole. Se on totta. Se on vitun kummoista totta kyllä. Palkkamurhaajan paluu on kans Eric Robertsin alkuva. Joo, mä... Olikohan se 2-3 unboxausta takaperin? Mulla oli Eric Robertsin Palkkamurhaajan paluu oli siinä. Tää on mulla aikaisemminkin hyllyssä. Ja tässä on, niin kuin sanoin, hieno kansi. Eli tässä tämmönen amerikkalainen lentotukialus joutuu jonkun kumman oikun kautta. Ne joutuu ajassa taaksepäin. Tähän päivää ennen Pearl Harboria, ja pystyykövät nämä urheat amerikkalaiset muuttamaan historian kulun sitten ja pelastamaan Pearl Harbori. Mielenkiintoinen science fiction idea. Tän on ohjannut joku John V. Hyde, W. Hyde, ja näyttelee Kirk Douglas ja Martin Sheen näyttelee tässä. Kovat näyttelijät ja niin kuin hyvä idea, mutta mä en millään muista, onko mä katsonut tätä. Jos on, niin mä oon varmaan unohtanut sen, että jos mä oon kattonut tää, oon unohtanut, niin tää ei välttämättä ollut mikään älyttömän hyvä. Mutta en tiedä sitten, onko aattomani kuselle, Nemo kapteeni kysi, siis pissalle, anteeksi. Tuus nyt tänne ruudun eteen sieltä. Mitä pentelettä? Senkin pippelistä pissaava, pippeli, niin. Pippelinaama. Niin. Niin, ota tuoli sitten. No vittu, joo! Ui. Noni, Roman Polanskin filmi, Katkera kuu. Onpa muuten hieno kanssa. Tää on, eikö tää on siitä, on, se on siitä taideteoksesta? Tai eikö se ole joku tommonen, missä on joku tämmönen? Mutta Roman Polanski, ootko sä nähnyt ikinä? Bitter Moon. Mä en oo varma. Vittu vielä mä en tiedä. Mä en oo kyllä kans varma. Eroottinen thriller. 2 tuntia 19 minuuttia on pituus. Englantilaiset Nigel ja Fiona ovat laivamatkalla kohentamassa väljehtyneitä avioliitten. Oletko tässä Hugh Grantia? On. Joo, on nähnyt. Joo, tää on hyvä film. Tää on hyvä film. Ja tää on aika pervofilmi. Joo. No sit mun ainakin tarvii katsoa. Joo, no tässä kyllä takakannessa on kyllä... Peter jotain ja... Peter Nord. Peter Maila Nord. Ja tota... Emmanuel Beard vai? Aatto vaan hiihtelee vittu pitkin kämppää menemään. Noniin. Kuule, Vankelis. Joo, ei kun siis Super Mario Bros. Mulla on tässä. Ootko sä, Aatto, nähnyt Super Mario Bros. Elokuvan vuodelta 1993? En ole nähnyt, valitettavasti.
Herran Jumala, tämä on huono elokuva. Onko siinä toi Bob Hoskins? Kyllä on. Ja John Leguizamo. Ja pääpahiksen näyttelee Dennis Hopper. Teemme aika kova cast. Tässä on tosi kova castingi. Ja siis mä en muista, että mä oon nähnyt tämän elokuvissa. Ja siis muista, tää oli niin huono. Siis, ja hei, come on, 93. Tää on tullut. Niin mä oon ollut silloin mitä? 13. Ja mä muistan, että okei, mä olin Super Mario Bros. Fani. Ja mä menin kattoon tän elokuvan. Todella. Sitten mä olin itse... Mä olin jostain Nintendo-lehdestä nähnyt kuvia tässä, ja mä niin ajattelin, että ei tämä nyt oikein näytä semmoista, mikä niinku oikeasti niinku olisi niinku kuvaista tai peliä kauheasti. Ja sitten kun mä menin katsoa, että joo, olin ihan oikeasti. Tämä ei niinku ole mitään tekemistä. Siis tämä oli niin huono, musta tuntui, että niinku mun oikein rupesi itkettää. Mun teki mieleen itkeä, kun tämä oli niin paska. En mä kyllä itkenyt, mutta niinku olisi tehnyt mieli. Mutta niinku, nyt kun jälkeenpäin katselen, niin onhan tässä kyllä niinku semmoisia... Niinku, mielenkiintoinen konsepti, ne on lähtenyt ihan niin kuin, tiedätkö, omille urilleen tässä. Oletko sä katsonut tämän 2000-luvulla? Olen katsonut, kyllä. Ja mä oon varmaan pari kertaa nähnyt tämän sen surullisen elokuvateatterin kokemuksen jälkeen. En mä nyt siltikään voi sanoa, että niin kuin, tämä on kauhean hyvä filmi. Mutta niin kuin, ainakaan niin kuin, ne on ottanut riskejä tässä. Siis semmoisia, että ne ei ole todellakaan mennyt sillä lailla, niin kuin, tiedätkö, siis tehnyt semmoista elokuvaa, mikä niin voisi odottaa, että tiiäksä, olisi värikäs ja on täynnä toimintaa ja tämmöistä, vaan ne on tehnyt vähän niin kuin synkä, vähän niin kuin Batman Returnsin hengessä tässä. Siis tää ei ole mitenkään niin kuin toi, sanon nyt toi Roger Rabbit, että on niin kuin puoliksi piirretty ja puoliksi ei live ole, action. Ei ole, siis tää on kokonaan live action filmi. Tässä on ihan hyviä erikoistehosteita ja hieno semmoinen niin kuin location, siis se on semmoinen niin kuin Dino City, missä ne on semmoinen. Vähän niin kuin Blade Runner. Tämä on itse asiassa muuten saman lavastajan tekemä kuin Blade Runner. Että siis ne on todellakin lähtenyt tosi originaalille teille. Tästä muuten YouTubesta löytyy helvetin hauska video, puolen tunnin video, että mikä meni pieleen tässä Super Mario Bros. Elokuvassa. Ja siis nämä ohjaajat, mitkä oli, nämä oli muuten ohjannut semmoinen filmi kuin Killing Fields, tiedätkö sä, semmoinen Vietnam-filmi. Pariskunta, siis mies ja vaimo, nainen ja mies, Rocky Morton ja Annabelle Jenkel on yhdessä ohjannut tämä. Ja ne oli kuulemma uskomattomia kusipäitä niin se, sieltä. Sieltä, I love it. Joo, siis oliko se, niin kuin, oliko se Bob Hoskins vai oliko se Dennis Hopper vai Bob Hoskins sanoi, että niin okei, okay, heidän their arrogance has been mistaken for niin kuin, lahja. Talent. Niin, talent. Joo. Niin. Yes, film bonanzaa! Vittu, nyt otetaan saatto bonanzaa. Onko sä valmis ottaa bonanza experience? Mä oon aina valmis. Noniin, muukalaiset ulkoavaruudesta. No, tässä on ainakin heti tämmönen titteli, mikä kyllä niin kun herättää ainakin tämän pojan mielikiinnon kyllä. Ja uskokaa tai älkää, tän nimi on It Came From Outer Space 2. Eli tää on siis jatko-osa Jack... Hetkinen, ei, mä sekoitan Jack Shoulderin vaan, ei vaan siis toi Jack, vittu mikä se satana, mikä se toi on toi Creature from the Black Lagoonin ohjaaja toi Jack, vittu. But you're black! Kuka on Jack, ei Shoulder vaan Jack, vittu on Jack Travis. Valehtelija. Mä oon muuten aina vihannut tätä nimeä. Valehtelija. Kuulostaa tosi huonolta. Liar on ihan ok leffa, mutta valehtelija on vittu tyhmä. Tehkää se... siinä vaiheessa joku metro tuhannen tilanteen mies päätös, niin että vetäkää se suomennos johonkin ihan eri linjalle. Koska niin kun joku toimii suorana käännöksenä ja jotkut vittu ei toimi. Mutta hei, check it out. Jim Carrey leffa. The Cable Guy. Kuulostaa tosi hyvältä. The Cable Guy. Mutta miten sä kääntäisit sen? Eikö se olisi looginen käännös? Mun mielestä kaapelimies. Kuulostaa ihan hyvältä. No ei kuulosta kaapelimieskin. No entä sähköputkimies? Se kuulostaa vielä tuotkentaa typerämmältä. Mikä vittu on sähköputki? No niin. Hollywood High. High. Hollywood Wise. En ole kattonut, mutta mä oon pitkään tätä halunnut... Ja ei tämä mikään älyttömän harvinainen tai haluttu ole, mutta sen takia muun muassa, että tässä näyttelee Frank Gorshin, joka näyttelee 60-luvun Batmanissa Jokeria.
Ja tässä näyttelee Ronnie Cox, joka näyttelee tietysti Robocopissa tätä pahisäijää, se corporate pahisäijä. Ja sitten tässä näyttelee Leon Isaac Kennedy, jonka kaikki muistavat elokuvasta Penitentiary. Kaikki muistaa tämän. Just. Rautapuoli, Cable Guy, on mainio elokuva. Cybertech PD. Onks mä muuten näyttänyt? Tää on mitään toinen kappale, mutta siis mä ajattelin, että mä teen jossain vaiheessa teen Cyberpunk 90-luvun Cyberpunk spesiaali ja Cybertech PD on ehdottomasti siellä. Tää on ProMark Entertainment. Onkohan tää sukua jotenkin tuohon PM Entertainmentiin? Ei voi olla, koska tää on ohjannut Rick King, eikä ole Josep Merhi tai Richard Pepin. Kai sä Ahto tiedät, ketä nää on. Kyllä mä tiedän Richard Pepinin jo. Joo joo. Einhorn is a man! Oh god! Se on muuten hyvä, kun se alkaa pesee hampaita ja sitten se... Vetää sillä pumpulla. Niitä jenkytä. Vetää joku 6 purkkaa ja numalee niitä purkan papereita. Kyllä, Exterminator teloittaja on hyvä leffa. Teppäs joskus Top Lorenzo Lamas leffat. Kyllä, voisin tehdä, koska Lorenzo Lamas se on hieno, hieno mies. Tampere paita on kova, kiitos Tamarin Pamarin, se on. Vakio katsojia, no, kyllä. Niin. Täällä on paljon faneja, tuttuja faneja, tai faneja, mutta paljon tuttuja ihmisiä. Kuuntelkaa tätä. Lähitulevaisuudessa Etelä-Amerikan huumekartteleja vastaan käyden sodan jälkeen virtuaalitodelliset VT-pelit, VT-seksi ja mielikuvitushuumeet ovat tulleet todellisten kokemusten tilalle. Näennäisen turvallisuuden aikana virtuaalitodellisuus on yhtä vaikuttava ja tappava kuin todellisuus. VT-rikollisuus on ylikuormittanut poliisin. Huume- ja peliteollisuutta ei saada kiinni ilman todisteita. Tähän tehtävään tarvitaan Cybertech. High-tech ohjelmoidut katupoliisit. Oi, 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 vittu, kun on hyvä. Oi, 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 yeah, vittu. 7 tikaria, Omen 3, Sam Neill, Jerry Goldsmith. Se on muuten jännästi muuten musiikit. Jerry Goldsmith on tuolla ihan alimpana. Yleensä toi, missä on ohjaajaslotti. No, no. Ehkä ne on ollut siltä, okei, kukaan ei tiedä tätä Graham Bakeria. No, mutta kaikki tietää Jerry Goldsmithin. Pistetään se tonne niin alas, miten kaikki yleensä katsoo. Ei mikään kauhean erikoinen. Onko sä ikinä 7 tikaria, Omen 3? On. Olen nähnyt noin telkkarista, mutta siitä on kauan ei, aika. Ei ole mikään semmoinen, tiedätkö, ei mitään kotio kirjoitettu. Hei, täytyy kyllä sanoa, täällä on leima täällä takakannessa. Ja vittu, kun tässä on joku sika on sutannut, että mitä tuossa on, mutta tässä on selvästi joku videovuokraama leima. Ja siinä on 3300 Tampere. Eli tää on samasta postinumerosta, missä mä asun. Mm. Missähän päin tää on ollut vuokralla sitten? En tiedä. Ehkä ainoa. Videokeskus on ollut se, mutta satamakatu ei mun mielestä samassa postinumerossa kyllä kuin niin tää mun käy. Tää on vitun kiinnostava juttu. Oli Omen 3 on leikattu, joo. Tästä muistaakseni oli se kun se ampuu, tiedätkö, kun se ampuu kiväärillä suuhun, vai onko se pistooli ampuu suuhun, meidän paidat sopii yhteen, niin ampuu pistoolilla suuhun, niin se oli leikattu silleen, se on se niin kuin aftermath puuttuu, tiedätkö, että kun veret seinällä. Se niin kuin, itse niin kuin ampuminen näytetään, mutta se että se, niin kuin, se ruumis on tällä ja sieltä niin kuin verta valuu suusta ja se on niin kuin näkyy, että aivot on seinällä. Se oli leikattu ja sitten joku toinenkin nopea gore, mutta siis ihan puhutaan muutamasta sekunnista. Ja mun mielestä kaikki Omen-elokuvat on Suomessa leikattu siis VHS:llä. Tietysti Blu-ray ja DVD on leikkaamaton, mutta niin kuin, joo. Että tiedätte. Mutta tämä, muistaakseni, siis Omen 7 tikaria, tämä on tosi yleinen Omen-elokuva. Mutta siis ykkönen ja kakkonen on tosi harvinaisia kyllä VHS:llä, varsinkin ensimmäinen kyllä. Ne löytyy kyllä, mutta mä oon niillä mehustellut liikaa. En mä niitä aina. Mutta voisin kyllä joskus puhua ehkä Omenista sillä niin kuin oman jakson verran, mutta en mä, nyt mulla ei oikein mitään. Vähän silleen, mä en ikinä oikein tykännyt tuossa, tiedätkö, yliluonnollisista filmeistä, tiedätkö, että kun... Siis niin kuin periaatteessa niin kuin voi mitä tahansa tapahtua, tiedätkö, että jos, okei, että jos sulla on tämmönen seitan, niin kuin semmonen demon, niin miksei se vaan niin kuin pysäytä sydäntä, tiedätkö, että miksei pitää niin kuin, tiedätkö, kaikki... Kauheita elaborate plots. Vähän niin. Sama kuin Bond-filmejä, syytetty niitä vanhoja Bond-filmejä, niin kuin, että okei, ne saa Bondin kiinni, niin eiköhän ne nyt vaan ampuisi niin. Sitä sydämeen ja niin kuin, okei, niin. No niin, haudataan nyt tää agenttia, let's get on with our...
shenanigans. Mutta niin kuin tietysti tämä nyt ei pelkästään Bond-filmien vikaa, vaan siis yleensä kaikissa. Joo, niin kuin, tyyliin, että jos sä oot niin kuin pahissa, sä oot murhannut miljoonia ihmisiä. No, kymmeniä ihmisiä, sanotaan näin. Niin, ja sitten kun sun tämmönen arkkivihollinen tulee paikka, eikö sä halua niinku, teikö sä suoraan vaan itse ampua sitä sinne? Miksi sun pitää puhua sille, mutta now I got you. Se on siinä. Kertoa kaikki ne suunnitelmat. Niin, ja sitten, okei, no niin, finish him, ja sitten lähtee itse menemään. Ai, sulla oli kiire johonkin. Sulla oli vittu kiire, niinku, mihin sulla oli kiire, niinku? Mikä oli se tärkeimpi asia, tiedätkö? Sä oot koko filmin yrittänyt tavoitella tätä, niin sulla oli jotain niinku previous engagement, että sun piti lähteä pois. Noniin. Dead Presidents. Siellä on, kuulkaas, Dead Presidents Disney-filmi. Tämä on niinku Disney-filmi. Se on, mutta se on Disney-filmi. Niin, mutta niinku Buena Vista, eikö? Buena Vista, kyllä. Mutta mua jotenkin huvittaa tämä, että tässä lukee oikein Disney, eikä Buena Vista tai Touchstone tai mikään semmoinen. Dead Presidents. Kerropas meidän Dead Presidentsistä. No sehän on Hughes Brothersien toinen leffa. Eks niin? Mm. Ensimmäinen oli Menestys ja Saijeti. Kumpikin on ihan loistavia leffoja, ja kummallakin oli niin kuin suuri vaikutus meihin Trash-videon tyyppeihin. Ja niin kuin, vähän niin kuin Peter Jacksoni, että ensin teko leffoja ei ollut budjettia, niin kuin Menestys ja Saijeti, ja sitten niin kuin sai budjettia Dead Presidentsia, ja mä rakastan Dead Presidentsia. Siinä on budjettia, se näkyy siinä visuaalisuudessa, mutta siinä on vielä se niin kuin tuoreus ja raikkaus, mikä näillä käsikirjoittajaohjaajilla on. Ne on niin kuin täysin korruptoitumattomia ja täysin niin kuin Hollywood-systeemin ulkopuolella. Ja niin kuin näkyy se semmoinen nuoruuden vimma ja raivo, millä tehdään leffaa. Niin kuin, ja ekan kerran ollaan saatu paljon rahaa, mutta niin kuin, fuck that, että ne ei ole niin kuin mitään velkaa niille tahoille, miltä ne on saanut sitä rahaa, niin kun, että heitä ei kiinnosta pätkääkin niin nuolla kenenkään persettä tai tehdä mitään niin kun, tämmöistä niin kun, hyväksyttävää kamaa. Ja tosi tommonen villi raaka versio niin kun Vietnamin sodasta ja niin kun, kuinka mustaa miestä potkitaan perseelle. Kyllä. Erittäin hieno monologi kyllä. Siis sä sanot tosi hyvin siinä. Ja niin kun, Hughes Brothers justi ja siis niinku niiden menestysosaili. Mä kattelin tän vähän aikaa sitten. Se on selvästi saa paljon vaikutteita paitsi Boys in the Hoodista, mutta myös Scorsesen Goodfellasista. Ja mun mielestä selvästi vielä tässä Dead Presidents on vielä enemmän nähtävillä tää Goodfellas-vaikutteet. Tämähän on tämmönen vähän niinku period piece, tiiäks, että tässä on sen ajan musiikki ja tällainen niinku tämmönen gangsterimeininki. Ja mun mielestä tää on parempi elokuva. Tää on niinku kypsempi elokuva ja niinku toimivampi kokonaisuus. Ai siis kun Menestys osaa. Kyllä. Ehdottomasti. Siis se on just se mun pointti niinku, että mua ei kiinnosta, kuinka paljon niin kuin ihmisiä vituttaa tuolla, kun on eri mieltä. Niin kuin mua vituttaa, kun ihmiset niin kuin vaahtoo aina, niin kuin, kuinka huippufilmin bad taste on. Ei oo oikeesti. Kysykää Peter Jacksonilta, niin mä luulen, että se on ensimmäinen ihminen, joka sanoo, niin kuin, että bad taste on ihan vitun perseestä. Niin kuin. No hei, niin kuule, mä oon ensimmäinen ja viimeinen. Tuolla on toi ovi, saatana. Paino vittuun tänne, satana. Et sillä on niinku omat ansionsa, mutta niinku, sit kun sä pääset tekemään filmiin niin kuin sä haluat tehdä, niin sit se on parempi. Niin. Ja niinku Bad Taste ei niinku ollut millään tavalla semmoinen filmi, mitä hän olisi halunnut tehdä. Se oli niinku niin epäonnistunut niin monella tavalla. Ja niinku sama Menestys osa itse on paljon parempi, mutta silti, niinku, että sit kun ne puitteet on kunnossa, mutta sun ei tarvi niinku compromise sitä, mitä sä oot tekemässä, niin silloin niin kuin parhaimmillaan tulee semmoista jälkeä kuin Dead Presidents on mun mielestä. Well, I drink to that. Yeah. No nyt on kova. Tästä ei liene keneltäkään epäselvyyksiä, onko tässä kyseessä hyvä filmi vai ei. Nää oli siis tosiaan sieltä videovuokraamon jäämistöstä. Tää oli mulla ennestään jo Indiana Jones and the Temple of Doom. Joo, tuomion temppeli. Ai vittu, mä... No ei tää mun mielestä niin kauhean hyvää, mutta niinku siis mä haluan, että puhutaan viimeisestä ristiretkestä. Tää toi, niin se keskimmäinen toi Lukas. Joo. Tule ihan Lukas jo, saatana, jos Luumuartti on siellä. Kyllä Luumuartti on siellä, no niin. Hei, mä käyn kusalle, puppa sä George Lukasista jotain. Vittu! Vitun George, vitun Lukas. Kaikki mihin se koskee, muuttuu paskaksi. Siis meillä on Indiana Jonesi. Tämä on ensimmäinen elokuva. Se on loistava. Spielberg ohjaa sen. Lawrence Larry Kasdan
käsikirjoittaa, se on loistava. Sitten tulee toinen filmi, niin eikö sieltä tule vittu? Eikö sieltä tule Herra tähtien sota, voi jumalauta? Ja se on ihan hirveätä kurapaskaa. Ja siis niin kuin jossain kirjoitettiin hyvin siitä, että niin kuin Spielbergillä vaan on semmoinen niin kuin soft spotti sydämessään George Lucasia kohtaan, että se ei vaan niin kuin pysty sanoon sille ei missään vaiheessa. Et ne on käynyt yhdessä siellä niin kuin jotain filmikoulua joskus 18-20V. Ja niin kuin, niillä on jotain semmoisia Circle Church-muistoja, niin kuin, että Spielberg ei vaan pysty sanoa niin kuin ei George Lucasille. Mutta excuse me, herra Richard Pappen. Sä oot muuten chatissa Richard Pappen. Enkä oo. Excuse me. George Lucas on myös ollut niin kuin Raiders of Lost Arkia tuottamassa kuitenkin. Joo, se on ollut tuottamassa, mutta oikeasti siis niin kuin, tuottaminen on yksi asia. Mutta jos sä katot filmejä, mitä se on niin kuin käsikirjoittanut ja tai ohjannut, niin se on tehnyt yhden hyvän elokuvan urallaan. Puhuuko sä sitä Street-jengistä? Kyllä. Se, mikä vitun Feng-jengi, se missä on toi Harrison Fordi. Se 70-luvun leffa. Mä en taidan olla samaa mieltä. Ainoa hyvä leffa, mitä se on ikinä tehnyt. Mä vihaan sitä vitun äijää. Ja mun niinku prime example siitä on ei edes tämä, vaan se uusi Indiana Jones, minkä se raiskas, johon oli Frank Darabontti kuulemma tehnyt niinku ihan uskomattoman hyvän timangisen kässärin. Ja sit kaikki tykkäsi siitä ihan vitusti, kunnes herra George Lucas pääsee lukemaan se. Yeah, I don't like this. I don't like it. I don't like this. I don't like it. Ja hän vetää sitten omalle niinku suunnalleen. Ja Spielberg on taas niinku, okay, George, let's do it like you want it. Okei, mutta mä en vielä... Ja lopputulos ei ollut hyvä elokuva. No, mutta onhan se tehnyt Star Wars. Eikö sä tykkää Star Warsista? Ei. Aijaa. No, siis mulla on jo vitusti aikaa, kun mä oon kattonut Star Warsista, mutta mä aion kattoa ne kohta taas uudestaan. Tilasin nimittäin 4K UHD-levy. Näistä alkuperäisistä. En jatkoa, koska... Siis herra jästä, ne on ne vitun prequelit, ne on vitun huono. Ja siis niin on nää Disney vitun seguelitkin kyllä, mutta ne on... Tää ei riittänyt tää 200 euron VHS-leffa, minkä sä ostit. Ei. Leffasta, josta sä et ees erityisemmin pidä. Sun pitää ostaa niin kun... No hei, come on. En mä pitäis vaikka... No niin. Loppu häämöttää. Siis ensimmäisestä laatikosta, sitten on vielä toinen laatikko. Howard the Duck. Hei, Howard the Duck. Se on vitu hyvä. Se on vitu hyvä. No niin, sieltä hyvä. Se on vitu hyvä. Richard Pappen sanoi, että Howard the Duck on vitu hyvä. Mutta ei sekään ole, tiedätkö, ei sekään ole ton Lucasin ohjaama, vaan se on tuottama. Hei. Luumuart huutaa sulla. Lucasin olisi Aatto pitänyt ohjata viimeinen mohikaani. Olisi sitäkin voinut saada jotain parempaa. Vittu mä tapan sen saatana! Ui! Laatikon viimeinen. Täyttä paskaa. Robocop 3. Heittämällä sarjan huonoin elokuva, heittämällä ehkä yksi 90-luvun karmeimpia elokuvia, heittämällä yksi huonoimmista jatko-osoista ikinä, heittämällä niin kuin huonoimpia science fiction elokuvia, heittämällä huonoin franchise elokuva, heittämällä huonoin cyberpunk elokuva, heittämällä huonon jatko-osa R-rated elokuvalle, heittämällä huonoin kolmas jatko sarjan kolmasosa. Vittu, tää on. Mä oon nähnyt elokuvissa. Mä en muista, oliko Richard Pappen, oliko Aatto mukana katsomassa, mutta me käytiin katsomassa kyllä niin. Käytiin katsomassa Robocop 3 Hervanan Sinolassa ja Jesus Christ. Mutta ei me vuonna 94 tai 93, niin kyllä me oltiin jo tarpeeksi fiksuja siihen, että niin me tiedetään, että tää tulee olemaan paskaa kyllä. It's empty. Ainoa, mikä mun pitää tästä hyvä sanoa tästä Robocop 3:sta, niin tässä lukee täällä takakannessa viimeinen kappale. Tässä on
Bob Dottinin vaikuttavien erikoistehosten vauhdittamassa tapaamme jälleen Detroitin kuuluisimman Bob Dottin. Robottin. Niin, tämä on vähän niin kuin tämmöinen, tiedätkö sä, miksi se sanotaan? Palindromi. Palindromi käänteinen. Bob Dottin, niin kuin siis okei, nyt puhutaan varmasti Robottin, koska mä en ikinä kuullut Bob Dottinin mahtavasta erikoistehosteesta, mutta tässä on Bob Dottinin tekemät erikoistehosteet, kyllä. No niin, yes Franco! Verentahri ja morsian, eli blood spattered pipe. Mulla taitaa olla kaksi näitä ennestään, iso koppanen ja pieni koppanen. Nyt on taas pieni koppanen, mutta tää on yllättävän harvinainen filmi. Siis, vittua sä siinä läikutat, saatanan mulkku. Mene vittu himaa. Saatanan mulkku. Sitä vittu, enkä mene saatanan himaa, niin vittu. Piti kanssa sanoa, että Remake on varmasti paskempi kuin vanha kolman. Mä en tajua mitään. Niin, siis Robocop remake. Joo, siis herra jestas, oli huono. Onko sä ikinä nähnyt Robocopin remake? Vittu, se oli paska. No joo, mutta niinku veren tahrima morsian ja tyyli niinku J.P. Johnson, eli siis Jess Franco oikealta nimeltään, niin tää on, kuten Jess Francon tyyliin kuuluu, tästä on varmaan 10 eri versioa tästä filmistä. Koska tämä mies tykkäsi tehdä joka markkinoille oman versionsa ja muutenkin levittäjät lisäsi niihin jotain sekavaa kamaa tällä. Tämä oli sekava filmi. Joskus on nähnyt tämän, mutta niin nyt en tällä hetkellä muista justiin, että... 83 heksa. Aaton mielestä George Lucas on leffojen pilaaja. Todellakin. Nyt tulee kotimaista Findie. Insane Bastards esittää Into the Woods. Kuunteles tätä ja mieti tarkkaan. Mieti, mitä sä haluat elämälläsi tehdä. Into the Woods is a cruel story about extremely tough people living isolated deep in the frozen woods of Finland. These people prove their manhood by wandering in the nearby forest. But this time their survival becomes questioned when they have to take their survival in their own lethal hands when facing the true nature of the deadly forest. This blood-dripping, high-octane, gore-horror movie makers Insane Bastard production is undeniable number one in Finnish gore-making. In the Woods is the perfect combination of blood, death, humor, majestic music and horror. Niin, että siinä kuulit saakin. Siinä oli kova. Ja sitten tässä on vielä ohjaajien sanoma, niin kuin mainoslogan. Perhaps the best movie we have ever seen. Tommi Salma ja Matti Suksi. Vaatimattomuus on mun mielestä hyvä kyllä, että niin kuin, joo. Ootko sä ikinä nähnyt tätä? En ole ihan varma. Joo. Mun täytyy sanoa, että mä en ole ikinä tavannut Insane Bastardseja. Ja siis Gorehoundista mä luin tästä. Minä vuonna tää on tehty? Tää on 98. Samana vuonna, kun me tehtiin toi Hervanta Homicide 2000. Okay. Ja Kovat jätkät 2 oli tullut justiin 96 meiltä. Ja Avaruuden teurastajat tuli tänä vuonna. Yeah. Mutta niin kuin, joo, mä luin Gorehoundista, että hei, täällä on joku tämmönen amatöörifilmi. Ja siis niin kuin, teidän täytyy ymmärtää, että Gorehound julkaistiin 4 kertaa vuodessa. Se todellakaan ei joka numerossa ollut tätä kotivideopalstaa, että jos sä lähetit sinne filmiin, niin sun piti todellakin hartaasti odottaa, että se saattoi tulla vasta vuoden päästä se sun juttu siinä. Niin kuin. Tiedätkö, aika oli silloin vähän hitaampaa kuin nyt, niin kuin, tiedätkö, että ei kukaan katselisi nykyään semmoista, että se pitää nyt olla. Mutta hei, rutkusta puheen ollen, niin virtuaalikaos, ja mä tahalteen tilasin tämän, koska niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, mä suunnittelen sitä virtuaalitodellisuus 90-luvun actionfilmi Extravaganza. Ja tää on 99 vuodelta ja tässäkin on, kuunnelkaas tätä, San Joseen poliisilaitoksen veteraani David Marks. Marks, sukunimi. Rutger Hauer lyhtyy tutkimaan Silicon Valleyssa tapahtunutta kohtalokasta murtovarkautta, joka vie hänet virtuaalitodellisuuden ja tietokoneiden maailmaan. Sama tapaus kiinnostaa myös nuorta FBI-agenttia Chris Paddockia, Tara Fitzgerald, jonka erikoisalaa ovat tietokoneet. Takkuisen alun jälkeen konkari ja aloittelija yhdistävät voimansa, sillä kadonnut mikrosiru kiinnostaa monia eri tahoja. Monista eri syystä matkan varrella mahtuu nuoria ja vanhoja tietokonefriikkejä, ruumiita ja kidnappauksia. Ai, tässä kyllä.
kuulostaa hyvältä filmiltä kyllä. En ole todellakaan kattonut. Tämä tipahti mun postiluukusta kuvannollisesti tuossa niin kuin muutama päivä sitten. Mä kerkesin kaappaan tämän, mutta en ole kaapannut. Hieno kansi kyllä. Tämä, mä tykkään siitä, että tässä kannessa ei ole mitään niin kuin tekijätietoja muuta kuin lukee vaan nimiä. Siitä niin kuin kaikki tunnistaa Rutger Hauer. Ai, lukihan siellä Rutger Hauer, mutta anyway. Pantera, jee. No niin. Tetsuo 2, Body Hammer. Tetsuo 2. Mä luen vähän täältä takaa. No niin, lue. Bizarre, beautiful and horrific. Tetsuo 2, Body Hammer is the overwhelming sequel to the cult classic Tetsuo, the Iron Man. Here is Japan's answer to Blade Runner and the Terminator. The young cyberpunk director Shinya Tsukamoto, whose Iron Man inspired comparison with Lynch and Cronenberg, has again created a visually astounding mix of weird sci-fi nightmares and relentlessly energetic manga / comic strip action. Semmosta. Onko sä nähnyt Tetsuo 2 Iron Man? Valitettavasti en ole. Etkö nähnyt. Etkö ikinä en nähnyt? En ole nähnyt. Onko sä nähnyt sen ykkösen? Olen. Mutta vittu, siitä on aikaa. Siis mun täytyy kyllä sanoa, että siis nämä on kummakin tosi hyviä. Siis sillä lailla, että niinku... Okei, siis nämä on aika taiteellisia filmejä, tiedätkö, niinku, siis, mutta niinku, nämä on mun mielestä sanotaan don't give a fuck -asenteella tehty, tiedätkö, että niinku, siellä mies muuttuu, vittu, se muuttuu koneeksi ja teräkseksi. Ja se on hienosti tehty, ja mun mielestä tämä Tetsuo 2 Body Hammer on vielä parempi kuin se ensimmäinen. Se ottaa ne niinku, hyvät ideat siitä ykkösestä ja vie ne niinku, potenssiin 10, kyllä. Nice. Mä kattelin joskus nämä putkeen ykkösen ja kakkosen, ja tota... Kummakin on, siis nämä oli tämmöisiä vähän tämmöisiä kiellettyä hedelmää silloin pienenä, kun, tiedätkö, kun näitä ei Suomessa saanut, tiedätkö, ja niin kuin siis se Ossila justi, se oli joku kopion kopio, tiedätkö, se oli vähän sellaista niin kuin vaarallista katsella. No oli se, mikä tuli sieltä sen isoveljen kautta. Joo. Ja mun mielestä oli justiin oli Tetsuo 1 ja 2, ja sitten oli just tämmöistä niin kuin sellaista avant-garde underground-filmiä, tiedätkö, että se on niin kuin oikein osaa, niin kuin, mitä vittu mä sitten kattelin, tiedätkö, että kun äijän kyrpä muuttuu hirveäksi porateräksi ja sitten niin kuin se vetää sitä muijaa ja verta lentää ja just kaikkea tämmöistä erikoista tapahtuu ja niin kuin siis, että vähän niin kuin sellainen, kun sä oot niin kuin, tiedätkö, 12-vuotias poika, niin sanon, pitäis mun kattella tätä niin kuin? Jos sä niin kuin itekin oot ja sillä lailla niin kuin melkein haluat sensuroida ittees, niin kuin, että onks tää ok, että mä kattelen tämmöstä? Just tällä niinku huonolla kuvalla, should I be watching this? Niinku, eikö täällä niinku laki, tiiäksä, mikä kieltää näitä, tiiäksä, tämmösiä, niinku, tiiäksä, mikä niinku aiheuttaa ihmisille niinku, jotain niinku, tiiäksä, mielenterveysongelmia? Niinku, kannattaisiko? Mutta kyllä me katsottiin ja kyllä me tykättiin ja tässä se on Tetsuo 2. Ei näissä mitään, mikä voi vaikuttaa mielenterveyteen. Eihän mikään elokuva missään sinä... filmissä ei ole. Ei mikään filmi ei voi vaikuttaa mielenterveyteen. Jos sun siis... vanhemmat nussii sua, niin se vaikuttaa mielenterveyteen vahingoittavasti. Niin. Erittäin kovasti. Niin. Joku filmi, mitä sä katsot, ei. Niin. Se ei vaikuta. Niin. Just näin. So... is that fucking simple? Se on kyllä pure and simple. Onko siellä Team Splattenstein ruudun äärellä, nimittäin nyt tulee Splattenstein? Alkuperäinen Splattenstein-elokuva, oi. Tämä on Murtosen Antin kokoelmasta, tämä on oi, alkuperäinen VHS. Kuunnelkaas tätä, kuulkaas. Onko siellä Team Splattenstein vielä linjalla? Kun lupaava tiedemiehen alulta Kreivis Plattensteinilta viedään toimilupa kesken rätkäisevimpien kokeiden, hänellä ei ole muuta vaihtoja kuin jatkaa työtään salassa. Ruumispino kasvaa tasanteen tahtiin Kreivin hankkiessa osia tulevansa luomukseensa täydelliseen naisen. Poliisit kintereillään Plattenstein jatkaa osien hankkimista mitä brutaaleimmin keinoin. Kukaan ei eikä mikään ole turvassa. Luvassa on todella infernaalinen splatter-karuselli, jossa riittää uskomattomia tilanteita, mustaa huumoria ja verta enemmän kuin keskivertokatsoja osaa odottaa. Kesto 30 minuuttia. Valmistusvuosi 98. Team Splattenstein hymynaamoja. Tässä se on. Ja hei, sä pyysit, että näytä kasettia. Tämmöiselle kasetille te olitte nauhoittanut se, mikä löytyy Antti Murtosen. Tää on ollut vuosikausia Antti Murtosen, onko se jossain Ullakko-komerolla ollut tämmönen, BuzzFin...
itse nauhoitettu VHS-kasetti, 105 minuutin kasetti. Mun mielestä tässä ei ole mitään muuta perässä. Tää oli niin ihan vaan suora. Ja tässä on rehellisesti sanottukin vielä, että kopy. Pistetty raksi ruutuun tuota. Kapi. Tämä on kopio. Paska Hanska sanoo, ja Black Flag on vitun kova. Mä tiedän, että Murtosen Antti tykkää Black Flagista tosi paljon. Se on kova. Ja sitten niin tosi moni kommentti tuossa ylempänä oli Panterasta. Mun täytyy sanoa, niin kun, vaikka niin kun, tavallaan mä en oo ollut ikinä semmonen niin kun, hirveä niin kun, Panteran niin kun, semmonen niin kun, HC-fani, niin mä tykkään niin kun, ihan älyttömästi Panterasta. Siis mun nuoruudesta semmoset 90-luvulta, mihin mä niin kun, rakastuin, niin kun, Amorphis. Amorphis oli niin kun, ihan älyttömän kova. Ja sit niin kun, Pantera ja totta kai Metallica, niin kun, ne oli niitä kovia juttuja. Että niin kun, respect, kyllä. Kyllä. On kyllä miljoona vuotta, kun mä oon kattelut tän tuotenumero SP01. Se lukee täällä Sarastus Productionsilta. Mä en muista, mä en oo varmaan kattelut 10 vuotta ainakaan tätä, mutta niin kun, joo, tää on tätä. Niin kuin siellä justiin toi sano Luumu Artti, että kun me tiedettiin Splattenstein, mä en muista, miten me hookuppattiin niin kuin Splattensteinin kanssa. Mutta niin kuin se, että sen, tämän johdosta nämä Splattensteinit teki meidän cameoon cameoon tuohon Hervana hurjat elokuvaan sitten. Ja loppu on historia. Gravy Splattenstein hän näyttelee myös juhlajätkissä siinä Jargonin Nousee-jakson lopussa. Se on siellä Jargon leirin johtajana Gravy Splattenstein. Ja Gravy Splattenstein seikkailee ainakin jatko-osassa Splattenstein 2000 ja Splattenstein 3D sekä Splattenstein Blood Camp elokuvassa. Mä voisin joskus tehdä joku jutun. Mulla meinaa aika vitusti Findie-leffoja, siis muita kuin Trash-videofilmejä. Mulla on itse asiassa yksi tommonen hylly täynnä niitä, niin mä voisin joskus vähän silmäillä vähän noita Findie-filmejä, jos semmonen teitä kiinnostaisi. Okei, eli siis Ray Harryhausen erikoistehostelaan maustettu fantasiaseikkailu vuodelta 73. Tämä on kyllä mun mielestä ehkä yksi parhaimmista Simbadeista kyllä. Tässä oli tää... No, Ray Harry. Tiedätkö sä, ketä on Ray Harryhausen? No niin, hyvä. Siis tää stop motion -efektien tekijä. Tässä oli tää Kalihirviö ja sitten vittu kun mä sekoitan nää Simbadit kaikki toisiinsa. Mutta mä en oo ihan varma mitä monstereita tässä, mutta siitä mä oon varma, että tässä oli Caroline Munro. Tiedätkö sä ketä se on? Ei. No se on semmonen muija. Se on semmonen muija. No okei. Okay. No okei. Okay. Nyt on kyllä jotain niinku hollantia. Mä en tajua yhtään mitään, mitä tässä puhutaan. Taistelusokki. Se on siinä. Taistelusokki. Hei, Combat Shock, Hollanti-versio. Ja tässä on paljon erilaisempi kansi, koska sattuneesta syystä, tai sattumalta, mä satuin tilaamaan... Ai jaha. Suomalainen DVD Combat Shockista. Tässä on Night Visions julkaisu siitä. Ja sitten mä en muistanut, että mullahan oli Arrow-videon tupla DVD tästä hyllyssä jo. Olenpa typerä runkkari. Mutta well, you truly are. Mutta siis tää on huikeesti parempi tää Arrow-video julkaisu, mikä siis mulla oli jo. Obviously, siis mä tilaan lisää filmejä. Ja siis niin katon, come on, niin DVD löytyy sen. VHS löytyy tällä. Mutta niin kuin, siis tässä Arrowilla on disk 1, tässä on unrated-versio. Mä oon vittu, lyö vaikka vittu mummoni vetoon, jos hän ei olisi kuollut. Joo, niin että tää on R-rated-versio, mikä Suomessa on julkaisu, mutta tää Special Edition UK on leikkaamaton unrated-versio. Ja plus, täällä oli muuten hieno sisällä, täällä oli kuule tuttuun Arrow-videon, täällä on ui, Combat Shock, taistelu. Onks sä ikinä kuullut tästä filmistä? Combat Shock. No, siellä on varmaan puolet katsojista kyllä huutaa nyt, että kyllä Combat Shock on tuttu. Tää on sairas filmi. Tässä on semmonen äijä, ketä on niin kun ollut sodassa ja se on saanut Agent Orangea ja sit se on tullut himaan takaisin ja sit se on
se on pistänyt tyttöystävänsä paksuun ja sitä on syntynyt tämmönen mutanttivauva. Ja sit se on niinku, elämä potkii päähän ja sit se ostaa aseen ja sit se sit lähtee. Tiedätkö, se pistää vauvan uuniin ja kaikki. Nää on kaikki tuplia. Jos tota noin niin, jos joltain puuttuu Godzilla, niin hei, täältä saa. Täältä löytyy. Nämä on nimittäin Forum Film AB:n julkaisemia. Nämä julkaistiin joskus 90-luvulla. Hieno julkaisusarja. Godzilla vastaan Mega Godzilla 2. Godzilla vastaan King Ghidorah the Three-Headed Monster. Tämä oli muuten 64 vuoden filmi. Ja sitten tota, 74 vuoden filmi Godzilla vastaan Mega Godzilla. Tota, mulla on vielä tulossa, mä oon katsomassa sitä, mä en ole vieläkään katsonut Criterion Collection boxia kokonaan. Ja voi pojat, mulla on kyllä juttuja näistä. Mun täytyy ottaa Murtsikan Antti ainakin tänne vieraaksi sitten, kun aletaan perkaamaan meidän Godzillaa, koska siitä tulee pitkä ilta. Parasta varata kyllä tarpeeksi olutta ja muita viinaksia mukaan, koska niin kun, siitä tulee pitkä. Mutta niin kun, nämä oli tosiaan ylimääräisiä. Nämä on muutenkin, nämä VHS löytyy. Mitä se? Mitä vittua? Löytyy VHS, löytyy kyllä niin kun, tota. Ja tässä on tää kyljessä lukee. Mennään sinne. Nää muodostaa sanan Godzillan, paitsi että kaksi puuttuu tästä. Miks mä nyt hakeen noin? Haluatte nähdä ne? Mä voin kyllä hakea. Saatana, kaljaa lisää ja sitten vielä pari kasettia. Saatana. Paras jätetään viimeksi. Petteri 2. John Woo film, Chow Yun Fat, Petteri Punakuono. Oli hänen nimeltään Petteri Punakuono. John Woo kuva elokuvaa. Oikein tämä vitsi ollut jo taas. Petteri 2, erittäin hyvä John Woo elokuva. Otetaan Jone Woolle. Jone Woo, mies minun makuuna. Ja sanoppas Aatto, Jone Woon parhaat filmit. Jone Woon parhaat filmit. Tuota noin, niin The Killer. Onko se paras vai niin kun, ei missään, järjestys. Ei missään nimessä ole paras. Hardboiled. Ja tota, Face Off. Alright. Entäs Bullet? Joo, Bulletin tähän heti. Siis niin kuin me just käytiin tästä keskustelua niin kuin jonkun kanssa. Oh my god, tämä on kyllä paha. Ei se tarvitse olla järjestys, mutta niin kuin, no, mutta eiköhän se kaikki varmaan samaa mieltä tässä. Että. Mut siis niin kuin, okei, mä sanon niin kuin, että top 2, Face Off ja tota, Hard Boiled. Se on niin kuin mun top 2. Okei. Okay. Joo. Niinku honkkari ja Hollywood. Mä en tiedä, mitä sä reagoit tähän, mutta niinku mun mielestä, niinku, jos mä heitän... Okei, ei välttämättä top 2, mutta heitetään... Niinku, mä kans pidän Hardboiled. Hardboiled on kyllä... Se on niin sikakova, se on niin vitun jees. Se on niin yberkova, että siis sitä ei voi olla... Siihen ei voi olla ihastumatta kyllä. Niinku. Muuten mä oon aina tykännyt vähän tossa niin kuin John Woo myön niin kuin siis Van Damme-filmistä Hard Target. Siinä on myös vähän samaa meininkiä kyllä. Loistava filmi. Siis loistava filmi. Se on kyllä. Eikä siis mun mielestä mä aikaisemmin olin sitä mieltä, että joo, ei tarvitse vaan katsoa Face Offia uudestaan. Mutta kyllä mä sen katoin uudestaan. Sitten mä otan, okei, okay, no, tää on vaan aika cheesy, niin kuin, tiedätkö, että hei, antaa sen olla, tiedätkö, se on omalaisensa olio, tiedätkö, niin kuin, että ja siis se juoni on uskomaton, mutta tavallaan se on niin herkullinen se asetelma, että ihan Nicolas Cage vastaan, toi John Travolta. Ja, mutta se ei ole ehkä välttämättä niin woo-mainen filmi kuin taas toi Hardboiled tai Killeri tai... Mut Face Offi, mä sanon niinku, että mä oon ylpeä siitä, niinku, että se action-kohtaus siinä. Mä sanon niinku, että se on upea action-kohtaus ja niinku... Murtosen Antti, niin kuin mä sanoin, niin kuin, että kato se action-kohtaus, ja sitten se katsoi se, ja sitten niin kuin myönsi, että okei, tää on upea. Siis niin kuin Face Offissa se ensimmäinen action-kohtaus, kun on siellä
siellä tota siis noin lentokonehangaarissa. Siellä, siellä lentokonehangaarissa, niin. Niin se on niinku unfuckinbelievable. No kyllä se on, kyllä se on. Siellä on ne helikopterit ja siellä on se vitun se jet. Jumbojetti. Ja siis, niinku, ja siis tää on vielä tätä niinku, tiedätkö, 90-luvun puoliväliä about. Kaikki ei voida tehdä CGI:nä. Oikeastaan harvoja asioita voidaan tehdä CGI:nä. Siis on kaikki tehty aidosti. Joo, joo, niin, siis se oli ne... oikeasti tehty. Se homma oli oikeasti tehty. Semmoisia ehkä niinku, viimeisiä isoja niinku, action-elokuvia. Nimenomaan. Että niin kuin, vittu joo. Kyllä. Mutta Petteri Kakkonen action siis... Spectacle. Spectacle. American action spectacle. No. Mutta Petteri Kakkonen, niin tässä tämä loppukähy hakee kyllä vertaistaan. Niin kun, vaikka me ollaan kaikki nämä hehkutukset vedetty, niin Petteri Kakkosen lopputaistelu, siis se on body countiltaan, se varmaan sisältää saman verran ruumiita kuin Killerissä on ehkä. Siis ne ampuu viimeisen 15 minuutin aikana niin kun enemmän ihmisiä kuin... The Killerissä. Siis enemmän ihmisiä varmaan ammutaan kuin Commandossa tässä niin kuin viimeisen. Siis se on uskomaton. Ja varmasti löytyy YouTubesta, jos pistää Better Tomorrow Final Fight. Niin kuin se lähtee sitä, kun ne kävelee sinne pihaan ja heittää ne granaatit sinne. Ja sitten lähtee. Ja se hieno musiikki. Se, mä en tiedä, kuka tässä on tehnyt. Olisi tämä Josep K. tehnyt tähänkin musiikin, mutta se... Kannibaalien polttouhrit. Kannibal Holocaust. Oh my god. Strong Uncut version. Mitä sä Aatto tykkää tästä filmistä? Koska kaikkihan tietää Kannibaalien polttouhrit, kyllä. Se on erittäin hyvä filmi. Tämä on aika rankka filmi. Aika rankka ja aika hyvä filmi, kyllä. Tota, vähän semmoinen filmi, mitä mä en välttämättä mielellään katso kauhean usein. Ei niin kuin semmoinen kauhean viihdepommi, tiiäksä, niin kuin, ehkäpä. Ei ole viihdepommi, ei. Ja täytyy sanoa, että tämä oli aikanaan, siis tämähän oli englannissa Video Nasty ja aikanaan tosi vaikea löytää, mutta sitten tuli myöhemmin tämä Strong Uncut Version, mikä tässä... Tämä oli silloin tosi haluttu ja varmaan Anttikin Murtsikka on varmaan maksanut ainakin 150 markkaa tästä joskus silloin aikanaan. Niitä mun mielestä oli Tampereen elokuvaa, tässä myytiin silloin 50, oliko se peräti 200 markkaa. Se oli suolainen hinta, mutta kuitenkin se oli semmoista vähän niin kuin uutta siihen asti, kun niin kuin se ehkä saattaa myös olla nykyaikaisille niin kuin YouTuben katselijana, jotka on parikymppisiä, ne ei ymmärrä tätä asiaa, kun ei vaan voinut saa, näitä ei vaan saanut, tiiäksä. Ja ei se ollut mikään niin kuin, tiedätkö, niin kuin God given fact, että sulla oli luottokortti. Oliko sulla luottokortti? Koska sulla oli luottokortti? Niin kuin? Siis mä en muista, niin kuin, mä olin varmaan 25-vuotias, kun mulla oli ensimmäinen luottokortti. Niin kuin, tiiäksä, et sä niin kuin mennyt tilailemaan ulkomailta niin kuin tosta noin niin kuin filmejä. Niin kuin, nykyään voi tilata Amazonilla tulee ja vittu Kiinasta tulee. Sä voit vaikka Japanista tilata filmiä. Niin kuin, ain't no dang. Mutta niin kuin siihen asti niin kuin ulkomailta tilaaminen ei ollut mikään niin kuin kauhean yleinen asia. Joten oli turvauduttava kivijalkamyymäliin, kuten Tampereen elokuva Aittaa, joka oli silloin Laukon torilla. Nyt mä höpätän ihan liikaa, mutta tietysti Cannibal Holocaust on kyllä niin... Ei ole häävi elokuva, sanoi Janssoni. Kannibalien polttopallon 4-5 väkevä leffa, mutta tosiaan ei mikään viihdepläjäys aivan. Nykyään Cannibal Holocaust löytää leikkaamatta YouTubesta. Ajat ovat muuttuneet. Sepä se, että niinku, se mitä silloin pidettiin niin tosi rankka, niin nyt se on, tää on niinku ihan tämmöistä niinku mainstreamia jopa. Jopa niin kuin, että... Ja niin kuin Anni Rosekin sanoi, että Cannibal Holocaust on loppujen aika tyylissä. Niin, mutta niin kuin hei, tämä on leffa, mikä pitää nähdä Isolta Kankalta. Se oli silloin Niagarassa, oli yhdessä Cinema Dromessa, oli katsottiin Isolta Kankalta. Kyllä. Yeah. George A. Romeron filmi Martini. Totspa Popeva. Lukee Dotspap, Dotsbs Popepo, eli kreikkan kielisellä tekstillä English versio. Kato ne, Dotspa Popepo, Pompepo, ei tästä saa mitään selvä. Mutta joo, George A. Romeron elokuva Martin vuodelta, olis tää nyt 78 vai, no en muista ulkoa, mutta 70-luvun loppupuolta, eli tää oli se semmonen vähän niinku välityö, minkä se teki
oliko se just ennen Dawn of the Deadia ja Night of the Deadin välissä, tokihan oli siinä tehty kyllä, vähän teki ton Crazysin siinä ja There's Always Vanilla ja se joku komediafilmi. Witch from the Sea teki, ei kun, no vittu mä oon aikaisemminkin sekoittanut se. Se on se, vittu joku Witch-elokuva kyllä, mutta se ei ollut Witch from the Sea, mutta niin. Mutta tämmönen hyvä moderni vampyyrifilmi, ootko sä ikinä nähnyt Marttiinia? En ole. Oot sä varmaan Mikko Marttiinin nähnyt jos. Okei. Mä oon varmaan Mikko Marttiinin nähnyt. Mutta niinku joo. Moderni vampyyrifilmi. Vampyyrifilmi. Ja siis tää ei oo ollenkaan niinku, tiedätkö, itsestään selvää, että niinku, tää henkilö oikeastaan ei edes on mikään vampyyri. Vaan tää on niinku, nuori mies, jolla on niinku, päässä vikaa. Ennen kaikkea. Ja mun mielestä tässä ei ole mitään semmoista niinku mystistä, että niinku se suoraan sanottaisiin, että se oikeasti on henkilö, joka tarvitsee verta elääkseen. Marttiini, joo, siis tää pitäisi kyllä katsoa uudestaan. Mä en ole pitkään aikaan nähnyt Marttiinia. Mutta tota no, niin tästä varmasti löytyy hyviä Blu-rayta nykyään. Kyllä, tää on VHS. Tää on. Mutta hei, tää on kreikkalainen HVH. Ja hei, muuten by the way. HVH, Home Video Hervanto. Tästä me nimenomaan otettiin meidän ensimmäisiin leffoihin. Otettiin tota noin, niin otettiin tuotantoyhtiön filmin nimi, vaikka se oli, tää on Home Video Hellas, mutta meillä oli Home Video Hervanto. Joo. No niin, moi. Moi. Ui, vittu zombie 3, niin zombie 3. Zombie 3. Antakaas mä kerron kuule teille zombie 3:sta. No ensinnäkin, kuten kuvasta näkee, tässä on yksi ehkä maailman historian hienompia kansikuvia. Katoppas tätä Aatte. Zombie 3. Zombie 3. Siellä nainen piirretty tämmönen cartoon kirves päässä. Joo, ja verinen zombin käsi ja Zombie 3. Ja 3. Eli Andrea Bianchin ehkäpä magnum opus, niin kuin mä sanoin tuossa edellisessä videossa. Jos et ole kattonut Vinegar Syndrome-video, niin kattokaa se. Niin mä sanoin siinä, että niinku joo. Mutta siis tää on Zombie 3 on kyllä niinku pään räjäyttävä kokemus. Tää on niinku ehkä hulluin italialaisista zombie-filmeistä. Tää on paljon sanottu. Nimittäin siellä on kovia pelureita kaupungissa. Nimittäin esimerkiksi Vincent Dawnin Zombie Creeping Flesh. Ja sitten myös niinku zombie, se toinen Zombie 3, eli Zombie 3, mikä on Lucio Fulci ja sitten toi Dardano, eiku siis toi Bruno Mattei. Nyt alkaa menen zombit jo täälläkin sekaisin. Ja Zombie 4, After Death ja kaikkea. Zombie, niinku siis, mä voisin tehdä oikeastaan niinku tehkö oman jakson pelkästään Zombie 3:sista. Koska Zombie 3 on jo paljon. Ja hei, mihinkähän tää on niinku jatko-osa? Zombie 3, siis niinku, okei. Mikä on Zombie 1? Niinku, okei, siis se voi olla ehkä niinku Romeron Dawn of the Dead. Tai onko se Lucio Fulcin Zombie Flesh Eaters? Kumpi niistä on oikee Zombie 1? Mutta jos näin on, että Lucio Fulcin Zombie Flesh Eaters on Zombie 1, mikä on Zombie 2? Missä on Zombie 2? Mikä niistä on Zombie 2? Koska mä ymmärsin, että tota... Mä ymmärsin, että Dawn of the Dead on Zombie 1 ja sitten Zombie 2 on Lucio Fulcin Zombie Flesh Eaters. Ja Zombie 3 on jatko-osa. Oi, someone on liittynyt tukijaksi. Muah, ihanaa! Someone, I love you! Love you! Super Sääti! Apina-ihmiselokuva Kreikasta. Oi! Mutta siis tämän oikein nimi on Master of the World ja tämä on Arco-videon julkaisema. Ja tosiaan niin, tässä ei lue mitään englanniksi kannessa, mutta mä kattelin tätä vähän aikaa. Itse asiassa tänään kun mä olin salilla lenkkeilemässä, mä juoksin sinne ja mä kattelin tätä. Ja olin infrapunasaurassa, niin mä kattelin tästä varmaan tunnin verran. Jos olet ikinä haaveillut elokuvasta, mikä on italialainen kannibaali, tai siis tämmönen alkuasukasfilmi, ja tota noin, niin, missä syödään välillä apina-ihmisten aivoja, ja
ja tota noin, niin muutenkin kökkö, eikä mitään puhuta englantia tai mitään muutakaan kieltä, vaan luolamieskieltä, niin tämä on sinun elokuvasi, koska... No, mä en ole vielä loppuun asti kattelut tätä, mutta mä uskoisin, että mä oon nähnyt jo ihan tarpeeksi, jotta mä oon qualified puhumaan tästä elokuvasta. Mä en ollut ikinä edes kuullut tämmöistä filmistä, mutta pari päivää tai viikko takaperin tai jotain, tää tuli tuolla harvinaisten VHS-leffojen myyntipalstalla eteen. Ja mä ajattelin, no vittu, mä voin ottaa tätä. Ja sama, nää tulee muutenkin, mitä mä otin sieltä, niin tulee samaan syssyyn sitten tässä. Mutta tää oli semmonen, minkä mä halusin ekana käsitellä. Ja hei, come on. Niin taas, jälleen kerran, kreikkalainen kasetti, taitettu keskeltä. Taitettu keskeltä. Kun se Tero sanoi mulle tästä, niin mä en ole ennen kiinnittänyt huomioon, mutta joka vitun ikinen kreikkakasetti taitettu just tästä niin kuin ihan niin kuin kansipaperin ihan keskeltä. Aatto on siellä ruudun takana sitten jo. Eating Raoul. Mä oon pitkään etsinyt tätä kreikkalainen Euroopan vision esittää. Nyt tää ehkä menee vähän hukalle. Mun mielestä tää ois voinut omankin supersäkkinsä ansaita. Mä en oo ikinä nähnyt tätä, mutta tää vaikuttaa tosi hyvältä. Tää on siis Paul Bartelin ohjaama filmi. Ja tässä näyttelee tietysti hänen vaimonsa Mary Voronov. Ja tota noin, niin tää on joku tämmönen miesten... Odotas, mä luen tän takatekstin. Paul ja Mary Bland. Herttäinen keskiluokan pariskunta haluaa päästä eroon asuintalostaan, johon on pesiytynyt joukko jetsettiläisiä. He haaveilevat omasta pikkuravintolasta maaseudulla. Kiinteistön omistaminen on kuitenkin kallista ja Paul on päättänyt menettänyt työpaikkansa. Niin he laittavat rohkean ilmoituksen ja lyövät sitten hengeitä varakkaat jetsettiläiset, jotka vastaavat ilmoitukset. Tervetuloa Rowliin. Okei, mä en oikein tosta saanut mitään käsitystä, mitä tää nyt oikeasti tarkoitti tää takakanteksti, mutta tää on harvinainen tää Euroopan vision viheriä kantien filmi. Mulla oli se Showtimein sinikantinen filmi, se on uudelleen julkaisu. Se oli mulla jossain, mutta mun mielestä oli ihan sikapaskalla kuvalla, se oli huonokuntainen nauha, mutta tää oli siis ihan niinku, tää on ihan niinku pakasta vedetty kasetti. Mikähän sieltä monet näistä Euroopan visionista on tosi pakasta vedettyjä. Siis tässäkin tää on niinku lukenta, tää on näytekappale. Tää on näytekappale tässä, että tota... Oottakaas vähän pistää. Supersäkki. Terminator tuhoaja. Ui, mitä tässä se vihdoin on? Mä oon pitkään ettynyt Nordic Video versio Terminator tuhoajasta. Pörkölöön Terminatori. Ui. Ai, säätänä. Noniin. Mulla on ollut aikaisemmin on ollut omaksin se purppura kansi, tämän pinkki kansi, se tosi niinku semmoinen tyttömäinen väri, mikä mun mielestä ei oikein sovi tähän ehkä Terminaattori, mutta ei siitä se enempää. Mutta tässä on Terminaattori tuhoaja. Ja tää on ei vittu, tää on niin kova filmi, että tää kyllä, siis tää on ensimmäinen kerta, kun mä oon nähnyt tän ikinä myynnissä. Ja se oli tuolla harvinaisten VHS-palstalla. Joku kyseli hintaa, mä sanoin, okei, mä tarjon tämän ja tämän verran. Ja tää on leikattu. Ja tää on itse asiassa tää on sama printti kuin mitä oli Suomessa elokuvateattereissa esitettiin. Toi Kinosto, siis aikaisempi siis nykyinen Finkino, mutta entinen Kinosto on esittänyt tän elokuvateattereissa. Se lukee tässä nimittäin, tuolla lukee Kinosto Oy tuolla alhaalla. Joo. No, anyway. Niin mutta tässä oli semmoinen pieni caveat, että täällä oli lappu tätä. Ei saa kelata alkuun. Nauha on korjattu teipille. No, arvaa kuka kelasi sen alkuun ja kattokaa mitä tapahtui. Kyllä, nauha katkesi. Nauha katkesi ja se meni sinne sisään, mutta onneksi mulla on videokasettien MacGyver, ihme mies, vailla vertaa, mies Hervannasta, Mats Helge, joka varmasti on, se on monta kasettia mulle korjannut ja varmasti Mats pystyy tämänkin Terminaattori-kasettiin elvyyttämään Manalan majoilta kyllä, koska niin kun, se on ihan varmasti sen arvosta, koska tää on tosi harvinainen kasetti kyllä. Vittu, mä otan ton pois, saakelin tän toisen kuvan. Mä kuvaan kohta ehkä Aattoa lisää vielä, mutta otetaan nyt toista pois. Joo. Tää on kyllä sen arvosta, että tää kannattaa kyllä ihan varmasti korjata kyllä tämä
Nordic Videon Schwarzenegger Terminator tuhoe. Ja tässä on ehkä yksi maailman parhaimmista takakansiteksteistä. Voitte... No niin. Ihmeen kaupalla mun kaljat ei kaatunut näppäimistön päälle. Life can be kinda cool sometimes. No niin, ootteko te valmiita? Mä luen teille Terminator tuhoaja takakansiteksti. No niin. Tässä elokuva, joka saa kylmäpäisemmänkin katsojan hiukset pystyyn. Eletään vuotta 2029. Ydinsota on käyty. Kourallinen ihmisiä koettaa selviytyä hengissä maailmassa, jossa vihamielisillä koneilla on ylivalta. Älypäät koneet keksivät vihollisen pirullisen keinon tuhata vastustajansa. He lähettävät ajassa taaksepäin 1980-luvulla Terminator-tuhuja robotin, joka on ohjelmoitu tappamaan koneita vastaan kamppailevan kansanjohtajan John Connorin äiti, ennen kuin tämä ennättää synnyttää legendaarisen poikansa. Jotakin on tehtävä. Avuton äiti on pelastettava tuhovimmaiselta Terminaattorilta tai ihmiskunnalle käy huonosti. Kammottavaa Terminaattoria näyttelee muskelimies. Valkokankaan ulkopuolella Kennedy-klaaniin pyrkivä Arnold Schwarzenegger on elämänsä roolissa. Täysin tunteita ilmenkään värähtämättä hän, vai pitäisikö sanoa se, kylvää kauhua ja kuolemaa ympärilleen. Varmaa on, että Terminaattorin parissa tulet saamaan kauhua puistatuksia koko rahan edestä. Ai ai. Aivan. Brilliant. Brilliant. Tää on niinku... Takakansien niinku mestariteos kyllä. Huhhuh. Siis... Mä tykkään tästä, että niinku... Kennedy-klaaniin pyrkivä Arnold Schwarzenegger... Tää on vielä teillä. Tässä lukee vielä Schwarzenegger teillä. Jos huomaatte. Schwarzenegger. Joo. Tää nyt on varmaan semmoinen filmi, mikä ei välttämättä kaipaa enää yhtäkään esittelyä kyllä, koska niinku kaikki tietää Terminatorin. Niiko Rautalankilla sanoo, huippulankilla ootte. Kiitos. Ja kiitos hei samoin sinne kaikille kotikatsomojen. Kyllä. Aaton Hik ja Villen Ryh menee synkäs. Mikä fiilis, Ville? Erittäin hyvä fiilis. Mun mielestä ihan sika hyvä live ollut. Tosiaan, mä veikkaan, että me varmaan aletaan nyt lopetteleen, koska näyttää siltä, että mun vieras sammunut tossa. Ja mä ajattelin, että olisi ollut siistiä, ehkä oltaisiin voitu semmonen watch along ottaa tähän vielä, mutta kyllä se saattaa ehkä olla liikaa yhdelle päivälle. Kyllä varsinkin, kun on melkein koko pullo Grantsia juotu. Onhan se jo jonkin sortin arvoinen suoritus, kyllä. Kyllä, vai mitä olette mieltä? Mitä tuo tapahtuu? Siellä se on jos ihmettelet, mistä nuo äänet kuuluu, niin nää pistetään tosta. Supersäki! Vittu, mä menin taas päin helvettiä satana helvettiä. Vittu, kun eteen mä saa poistettua, mä en muista enää, mä oon niin kännissä, mä en enää pysty ohjailemaan tätä läheisesti. Noniin, siellä on supersäkki, ja nyt varmaan se kaikki jo tietää. Oi vittu, siellä on. Nightbreed yön kanssa, mutta tätä mä halusin esitellä. Tätä mä halusin teille jumalauta esitellä, koska tässä nyt on tää justiin tää, mitä moni on tässä haikailu Nightbreedin Arrow-videon Blu-ray-boksi, missä muuten löytyy bukletti ja sitten tää DVD. Ja huom, tää on muoveissa vielä. Mä en oo edes avannut tätä, mutta hei, kuulkaas. Mulla on tässä kotimainen kasetti, jota on 52 sekuntia, vai mitä tätä oli leikattu. Ihan paska julkaisu ja muutenkin siis niin kuin, tylsä kansi, ihan saatanasti tylsä kansi, mutta tässä on paljon enemmän meininkiä tässä kannessa. Kyllä. Ja Filmhin kysyy, kenen ohjaajan kanssa haluaisit pitää Q&A-liveä? Oliver Stone.
se voi olla semmoinen ilta, tiedätkö, että me monta ensin juteltaisiin tuossa niin kun, tehty jotain live-hommia, ja sitten myöntäisiin sen jälkeen baariin, ja mä olisin tarjota sille viskiä, ja se Oliver Stone, että yes, yes, I think you got a point there, ja sitten me keskultaisiin vaikka VTC-hommista ja semmoisista, niin se voisi olla hyvä semmoinen. Mä avaan tän nyt, mä avaan sellofaani frapperin tässä nyt tässä live-lähetyksen aikana, samalla kun yksi mies nukkuu onnensa ohi, niin nyt mä vedän tästä kuule sellofaanit ulos ja let's dig in deep in this sucker. Te ootte nyt mun kanssa yhteisellä matkalla tässä nyt. Tässä. Sieltä se tulee ulos kuin kortsu nussitusta munasta. Miksi mä sanoin tollain, mutta olen typerä poika. Noniin. Eli meillä on tässä ensinnäkin tää on tuttuun tapaan, mä en oo ikinä oikein tykännyt tästä flapperi. Tässä on tämmönen, joo. Joku ehkä heittänyt roskin, mä aina pidän nää kaikki kyllä. Noniin. Sitten meillä on tässä. Ui vittu. Tietysti tuttuun uuteen Arrow Video Limited Edition tapaan meillä on täällä juliste. Kyllä. Onpa hieno. Onpa kyllä. Siis todella upea ilmestys tämä. Eli vaihtoehtoinen juliste ja sitten tämä uusi kansitaidon Nightbreed löytyy tästä. Sitten kun mä teen Nightbreed spesiaalin, mä pistän sen taustalle roikkuun kyllä. Sitten meillä on tietysti bookletti, mikä on tää on standardi näissä limited editionissa, kyllä. Ja todellakin mä en oo mitenkään pystynyt lukemaan vielä tätä, mutta niin kun, nää on tosi ammattimaisesti toimitettua nää bookletit, kyllä. Mut täytyy kyllä sanoa, että tää ei oo mun suosikkifilme. Tiedätkö... No siis... Tämä oli tuotantoyhtiön raiskaama filmi kyllä. Mä tiedän kaiken tästä historiasta tälläin, mutta niin kun, mun mielestä tämä on hirveän epätasapainoinen filmi. Ja niin kun siis semmonen... Siis tavallaan tässä on hyvä idea, mutta se ei välttämättä ole niin hyvä kuin mitä mä toivoisin, että se olisi. Mutta mä oon valmis antamaan Nightbreedille jälleen uuden mahdollisuuden. Mä katon tämän ja... Te olette varmasti ensimmäisiä ihmisiä, ketkä kuulee tästä, mikä on mun mielipide. Ja mun mielipide ei oikeastaan mitään väliä, koska niin kun sinä muodostat itse oman mielipiteesi, mutta niin kun olettaisiin, että jos te olette katsomassa tässä näinkin myöhään illalla, niin teitä kiinnostaa mun mielipide, mutta se on vain mun mielipide. Älkää ikinä unohtako sitä. Joo, sano Aatolle terveisiä. Mä sanon huomella, koska todennäköisesti tää ei Aatto enää tästä tokene. Kandikka kaveri, joo. No siis tuollahan se on, joo. Siellä se näkyy tuutimassa.